koulut on päättynyt. Oliko raskas vuosi? No, oli paljon hommaa. Nyt päästään nauttimaan kesälomasta. Olihan sitä aika paljon luettavaa ja kaikkea, mutta joo, siitä selvittiin. Mitä tää ottaa jotain miettiä? Kattelee vähän mitä tulee tapahtumaan. Ei ole mitään kummosia. Istustellaan tässä ja lähtee ehkä jonnekin jäämiin. Rauhallisesti. Koulut on päättynyt nyt, niin miten tää kesähomma lähtee? No, maanantaina töihin ja sitten töitä tehdään seuraavat 5 viikkoa. Me lähdetään reilaan heti maanantaina 3 viikoksi. Me lähdetään reilaan. Mä lähden Ranskaan ja Italiaan ja Saksaan myös. Ja sitten me lähdetään Amsterdamiinkin. Niin, me lähdetään Amsterdamiin myös. Aika paljon suunnitelmia. Sitten töissä muuten. Keski-Eurooppa huutaa. Yeah!